Susta joskus tuntuu siltä, että sä pysyt vaan paikoillas, vaikka sä haluaisit edetä johonkin. Sulla on unelmia, sulla on tavoitteita, mutta susta tuntuu, että sä et vaan pääse liikkuu eteenpäin. Että joku pitää sut tässä hetkessä, se tuntuu niin vaikealta liikkuu eteenpäin. Niin mä kerron tällä videolla todellisen syyn siihen, miten sä pääset etenemään, mistä se johtuu. Joten katso tää video loppuun. Ota kanava myös tässä vaiheessa tilauksen, jotta et menetä tulevia videoita, mitä on tänne laittamassa. Jos me ei vielä tunneta, mä oon Mira Kilkki, mä oon yrittäjä, mä oon valmentaja, mä oon sarjainnostuja ja mun tehtävä, musta tuntuu, että mä haluan auttaa ihmisiä niin paljon kuin mahdollista, toteuttaa omia unelmiaan, saada niitä todeksi ja sen takia mä oon myös. Hyökätään aiheen kimppuun, eli mikä pitää sut tässä hetkessä? Susta saattaa tuntua, että se muutos on todella vaikeeta. Sä et pääse etenee elämässä sinne, mihin sä haluaisit mennä. Sulla saattaa olla se joku kirkas tavoite, mutta sä vaan pysy tässä hetkessä. Susta tuntuu, että sä et pääse etenee eteenpäin. Ja se, mikä sut pitää tässä, on kiinni pitäminen siitä vanhasta. Se irti päästäminen vanhasta saattaa olla todella vaikeeta. Ja siellä taustalla saattaa olla surua, sellaista luopumisen pelkoa, koska kaikki vanha, mitä sä oot toteuttanut, elänyt, niin siitä irtipäästäminen on tosi vaikeaa, koska se on tuttua, se on turvallista, vaikka se satuttaiskin. Vaikka se ei enää palvelisi sua silleen, kun se uusi tulee palvelemaan, mutta se vanha, se tuttu ja turvallinen pitää sut kiinni tässä hetkessä. Eli se, että sä et oo tällä hetkellä, sä haluaisit liikkua eteenpäin, sä et oo enää se vanha sinä. Sä et oo enää siellä, missä sä oot ollut. Sä haluaisit liikkua vähän eteenpäin, mutta sä et oo vielä se uusi sinäkään. Sä oot siinä välissä jumissa, jolloin sen takia tuntuu niin turhauttavalta ja ei niinku tunnu ehkä oikealta, tuntuu tosi raskalta, vaikealta. Ja se, että se tuntuu jopa vähän huijaamiselta, tai vähän tulee sellainen huijarisyndrooma, että en mä nyt oo oikeasti tommonen. Sä et ookaan siellä vielä. Mutta sä et oo enää siellä vanhassakaan, jolloin sä jäät vähän siihen välitilaan ja se tuntuu todella raskalta elää siinä. Mutta ongelma onkin siinä, että sä pidät vielä sieltä vanhasta kiinni. Sä pidät ehkä vanhoista tavoista, vanhoista ihmisistä, vanhoista asioista kiinni, jotka ei enää palvele. Ja sä oot saattanut kuulla joskus sellaisen lauseen, että vanha ovi täytyy sulkea ennen kuin uusi aukeaa, niin se pitää paikkaansa. Sä et voi saada sitä vanhaa sekä uutta. Jos ajatellaan vaikka erilaisia tilanteita, missä me saatetaan olla, sä saatat halua vaikka enemmän energiaa kroppaan. Sä haluaisit nukkua paremmin ja saada herätä virkeänä aamusta, jotta sä jaksaisit päivän paljon paremmin. Mutta sä et luovu kuitenkaan siitä iltasesta scrollaamisesta. Sä katsot erilaisia reelsejä tai TikTokia siellä pitkin iltaa. Tai sulla saattaa olla sellainen, että sä haluaisit uuden ihmissuhteen. Sä haluaisit parisuhteen, joka on se the one ja sellainen erilainen. Mutta sä kuitenkin lähdet sellaisiin samanlaisiin suhteisiin kerrasta toiseen ja petyt siinä, että se ei niinku palvelekaan. Tai sä haluaisit vähän terveemmän kropan ja sä haluaisit kehoon muutosta ja silti sä syöt ehkä samalla lailla kuten aikaisemmin. Sä saatat pitää sellaisista vanhoista ruokailutottumuksista kiinni ja ettei ehkä muut ympärillä sitten huomaa, että sä söisit jotenkin eri lailla. Syö sitten kuitenkin samalla tavalla. Tai sitten sä et puhu sun unelmista ääneen, sä haluaisit johonkin eteenpäin, sulla on joku iso makea unelma, mutta sä et sit kuitenkaan mene sitä kohti. Sä pidät kiinni vanhasta, koska se tuntuu niin kaukaiselta, niin ei ehkä viitti sanoa, ettei sit epäonnistukaan. Tilanteita on tosi monia. Me pidetään sieltä vanhasta kiinni, koska siellä on jotain tuttua, siellä on jotain turvallista. Me ei tiedetä vielä, että toteutuuko se uusi. Ja sinne hyppääminen ja vanhan taakse oikeasti jättäminen, se on tosi pelottavaa, mutta se vaatii sen. Eli me ei usein puhuta siitä, että mitä se muutos oikeasti on, ja se on luopumista.
sä luovut jostain vanhasta, sun täytyy oikeasti päästää siitä irti. Se on tietynlainen suruprosessi, koska se, että aina kun sä luovut jostain, sä joudut päästä siitä irti, sä et näe sitä enää koskaan. Ja se, että suuret muutokset saattaa tehdä sellaisen tosi kivuliaan vaiheen, koska sun täytyy siirtyä eteenpäin ja se vanha täytyy jäädä taakse. Sä et voi pitää molemmista kiinni. Oikeastaan, jos miettii, sä oot ehkä kuullut myös tällaisen lauseen joskus, ja voi olla, että sä oot toistanut jotain näitä itsellesi myös. Että leopardi ei pääse pilkuista. Tai mä nyt oon vaan tämmönen. Jolloin sä luot itsellesi sitä uskomusta siitä, että sä nyt oot vaan tällainen. Että sä voit päästä sinne uuteen. Tää on nyt vaan minä. Mulla on vaan tällaisia tapoja. Tällainen mä nyt vaan olen. En mä voi muuttua. Mutta noin sanoo, että sä voit muuttua. Se on täysin mahdollista. Ja se, että oikeastaan, jos ajatellaan, niin muutos on välttämätöntä. Se, että millaiseksi sä muutut, niin se on susta kiinni. Samalla lailla asioiden pysyminen on mahdotonta. Elämässä mikään ei pysy samanlaisena. Se, kuka sä oot ollut eilen, sä et ole enää tänään samanlainen, koska sä oot kokenut uusia kokemuksia, sä oot tavannut jotain henkilöitä, sä oot elänyt sen päivän, jolloin sulla on uusia tilanteita, kokemuksia elämässä jo. Pienikin muutos. Sä et ole samanlainen kuin sä olit eilen. Sulla on jotain uutta. Tai vaihtoehtoisesti sä oot myös kasvanut. Sä et ole fyysisesti samanlainen kuin sä oot ollut eilen. Sulla on tullut ikää lisää. Eli muutos on välttämätöntä, mutta sä päätät sen, että ootko sä ohjaksissa siitä, että mihin sä oot muuttumassa, vai muutuksa sattumanvaraisesti. Se päätös on täysin sulla. Eli jos sä haluat päästä elämässäsi eteenpäin ja kohti sitä uutta, niin pidä muistissa ja mielessä se, että sun täytyy päästä siitä vanhasta irti. Sun täytyy päästä sitä vanhasta versiosta, luopua siitä, jotta sä voit edetä. Suruprosessi täytyy käydä, mutta älä jää pelloon siihen, koska se pitää sut paikoillaan ja sellaisessa tosi epämiellyttävässä tilassa. Uskalla ottaa se ensimmäinen askel kohti sitä, mikä ehkä pelottaa. Se pelottaa sen takia, koska sä et ole ollut siellä vielä koskaan. Sä et ole vielä se versio itsestäsi. Ja se tuntuu sen takia pelottavalta. Mitä se epäonnistuu? Ei ole epäonnistumisia, on vaan askeleet siihen, kunnes onnistuu. Ja jos me ei kokeilla, me ei voida koskaan tietää, onko se meidän juttu. Joten nyt mikä ikinä asia sulla on siellä mielen päällä, oli se sitten liittyen uusiin uramahdollisuuksiin, tienaamiseen, että tulee terveellisemmäksi, saa kroppaa parempaan kuntoon, ihmissuhteisiin liittyen, mihin tahansa, niin uskalla ottaa se pieni askel kohti sitä sun uutta minää, koska se kannattaa. Ja sit sä alat ottaa myös seuraavan askeleen ja seuraavan. Se kannattaa. Uskalla ottaa askeleita kohti sitä uutta sinua, koska se odottaa siellä. Se odottaa, että milloin sä saavut perille, että sä pääset toteuttamaan niitä upeita juttuja, mitä sä oot ajatellut. Mutta jos sä et uskalla päästää irti siitä vanhasta, sä et tule koskaan pääsee perille. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muista ottaa tää kanava tilaukseen, tykkää tästä ja lähetä kaverille, ketä mahdollisesti on sellaisessa välimallissa ja ei uskalla päästä sieltä vanhasta irti. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!